No niin, tiistai huomenta. Tampere aikoo muuttaa itsensä muistuttamaan entistä enemmän DDR:ää. Aivan kuin se ei olisi monien kerrostaloalueiden osalta muistuttanut sitä jo fyysisestikin. Ja Tampere on siis lanseerannut rasismin ilmiantokanavan. Ja monet kaupungit aikoo nyt seurata perässä. Siellä voi siis nimettömästi ilmiantaa havaitsemaansa rasismia. Ja arvatkaas vaan, tullaanko sitä käyttämään enimmäkseen kiusantekoon. Koska kuten normaali älylliset ja tunne-elämältään tasaisehkot ihmiset tietävät, ihan oikea rasismi on ihan minimaalinen ongelma Suomessa. Mutta jos sitä ruvetaan ilmiantamaan ihan tunneja, tunneperäisesti ja kevyesti, kokemuspohjaisesti, ilman aitoja faktoja, niin aikamoinen helvetti tulee olemaan irti siellä kanavalla. Ja tämä ei ole pelkästään vihervasemmiston idea, vaan miten mä parhaan ymmärrykseni mukaan tulkitsin, sitä on ollut kätilöimässä myös kokoomuslainen apulaispormestari. Joten tässä tullaan taas tähän, mistä perussuomalaiset on puhunut monia kertoja, että oikeasti Suomessa on kaksi puoluetta, on perussuomalaiset ja muut. Ja kokoomus on vaan vähän talousoikeistolaisempi vihervasemmiston jatke. Ja tässäkin on tietysti hyvä aikomus, kuten suurimmalla osalla ihmisiä elämässään ja toimissaan on hyvä aikomus ylipäätänsä melkein kaikessa, mitä ne tekee. Mutta kun se hyvä aikomus tehdään typerästi, niin silloin silläkin vetään tietä helvettiin. Ja mä väitän, että tämmöiset rasismin nimettömät ilmiantokanavat on juuri sitä. Niillä tullaan tekemään kiusaa vielä paljon enemmän kuin mitä jotkut tekevät nyt nimettömillä rikosilmoituksilla ja etenkin nimettömillä lastensuojelu- ja huoli-ilmoituksilla. Nekin kanavat on luotu hyvää tarkoittaen, mutta erotuksena tähän tulevaan kanavaan, niin niistä silti luultavasti seuraa enemmän hyvää kuin pahaa. Mutta tämmöisestä niinkin epämääräisen käsitteen kuin rasismin ilmiannosta ja sen nimettömästä ilmiantokanavasta tulee seuraamaan enemmän pahaa kuin hyvää. Viime viikolla oli paljon puhetta kouluista kahdelta suunnalta. Ensinnäkin Supo varoitti kotikouluista ja siitä jo ennähti he sitten Vihreät ja Vasemmistoliitto ilmoittamaan olevansa valmiita kotikoulujen kieltoon kokonaan. Ja Supo perusteli sitä ensinnäkin sillä, että siellä opetetaan yhteiskunnan vastaisia radikaaleja ajatuksia lapsille. Eli Supo nimesi kaksi: radikaali islamismin, jihadismin ja sitten toisaalta äärioikeistolaisen yhteiskunnan vastaisuuden. Ja tämä kummastutti mua se äärioikeistolaisuuspuhe siinä, koska sikäli mikäli mä oon ymmärtänyt, niin suomalainen äärioikeistolaisuus tarkoittaa sitä, että ne kotikoulujen pitäjät opettavat
kreationismia pelkän evoluutioteorian sijasta ja eivät anna sellaista sateenkaaripesua lapsille kuin julkisissa kouluissa. Minä väitän, että tämä on oikeasti se ero. Mutta sitten kun luki sen koko jutun, niin Supon kaveri kertookin, että äärioikeistolaiset ei olleetkaan suomalaisia, vaan erikseen mainittiin Ruotsista Ahvenanmaalle muuttaneet äärioikeistolaiset, jotka sitten kasvattavat lapsiaan yhteiskunnan vastaisuuteen. Ja tämän saatan uskoa, koska Ruotsissa nyt on se uusnatsismi ollut voimissaan käsittääkseni huomattavasti nohevammin kuin Suomessa. Ja näin tähän saatiin sitten perussuomalainen näkökulma, että tämä ongelmat, jotka uhkaavat ihmisten vapautta kotikoulutukseen, ovatkin oikeasti molemmat maahanmuutto-ongelmia. Sekä islamilainen maahanmuuttajien tuoma jihadismi ja pohjoismainen äärioikeistolaisuus. Suomalaisten voisi antaa ihan rauhassa kotikouluttaa niiden, ketkä sen kokee tarpeelliseksi. Mä en nyt oikein ymmärrä miksi, mutta on paljon syitä, esimerkiksi monista neurologisista syistä, miksi kotikoulu on monille tarpeen. Mutta mä en ole siinä hommassa ammattilainen. Ammattilaiset kommentoitkoot vaikka videon alle sitten. Mutta on kaikenlaisia neurokirjon lapsia, jotka tarvitsevat sillä lailla yksilöllistä opetusta, että se on parhaiten järjestettävissä kotona. Ja siitä päästäänkin sitten tähän toiseen kouluteemaan, kun nyt sitten opetusministeriö vaatii, esittää, mikä nyt onkaan oikea verbi, uskonnon opetuksen lakkauttamista ja siirtymistä kaikille yhteiseen elämänkatsomustietoon. Ja siinä on toinen hyvältä kuulostava ja tasapuoliselta ja reilulta kuulostava ja uskonnonvapauden puolustamiselta kuulostava aie, jolla kivetään tietä helvettiin. Jos me eläisimme tyhjiössä, jossa kaikki uskonnot olisivat samanarvoisia, ja meillä ei olisi mitään uskontoa meidän kulttuurissamme sitä ennen sisään rakennettuna, niin kaikille yhteinen katsomusaine voisi olla perusteltu. Mutta nyt on oikofoobista, eli oman kulttuurin halveksimista ja pelkäämistä ja karsastamista. Se, että asetetaan ikään kuin samalle viivalle meidän luterilaisuuteen perustuva valtakulttuurimme ja sitten toisaalta suomalaislähtöinen ateismi ja uskonnottomuus ja toisaalta sitten maahanmuuttajien vieraat uskonnot. Tämä on Suomi. Tämä on rakennettu luterilaisuudelle, protestanttisuudelle. Vaikka minäkin tykkään fiilistellä suomalaisella muinaisuskolla ja kannatan karhunkallojen viemistä Hongannokkaan, niin tosiasia on, että kristinusko ja etenkin se luterilainen suuntaus on erottamaton osa suomalaista kulttuuria, jota
me perussuomalaiset nimenomaan halutaan varjella. Ja se, että kouluissa siirryttäisiin yhteiseen katsomusaineeseen ja hylättäisiin luterilaiset perinteet ja luterilainen uskonnonopetus, niin se on suoraan syöttö niiden voimien lapaan, jotka haluaa globalisoida ja jyrätä kaiken kansallisen ja omaleimaisen ja ylipäänsä häivyttää kansalliset ja kulttuuriset rajat ja tehdä kaikista kuluttajia. Siksi ei uskonnonopetuksen lopettamiselle. Tämmöiset ajatukset tänään uutisista, ehkä jo huomenna lisää. Henkilökohtaisesta politiikasta sen verran, että edelleen odottelen perussuomalaisten Satakunnan piirin päätöstä siitä, että hyväksytäänkö mut eduskuntavaaliehdokkaaksi. Ja piiri ei ole vielä nimennyt yhtään ehdokasta, joten toistaiseksi olen tavallaan samalla viivalla siellä, että vaan mun hakemustani ei ole mitenkään siellä erikseen viivytelty, vaan kaikkea on viivytelty. Johtuen muun muassa Satakunnan sisäisistä riidoista, sanotaanko se nyt suoraan, niin niistä johtuen mitään ei ole tapahtunut. Muut piirithän ympäri Suomen jo ovat julkistaneet eduskuntavaaliehdokkaita. Ja ei muuta tähän lähetykseen. Painakaahan tilausta ja jakakaa videota kavereille. Ja liittykää kanavajäseniksi 99 senttiä kuukausi, mikäli tämä, mitä mä teen, on teidän mielestä sen maksamisen arvosta. Ei ole pakko. Ihan riittää, että tilaatte ja katsotte. No niin, huomiseen tai ylihuomiseen. Terve!